No niin, heitetäänpä tähän vielä toinen setti tähän graafiseen käyttöliittymään. Eli nythän me saatiin tehtyä tämä meidän ensimmäinen GUI-ohjelma, jossa pystyttiin heittämään tekstiä ja muuttamaan sen tekstin kokoa, tyhjentämään setti. No, laitetaanpas tämä meidän FX-graafinen puoli tänne meidän oliokurssiin. Nyt mä voin heittää tuosta ton packagein tänne näin, eli sit voidaan toipistaa tuolta pieneksi. Ja nyt tässä käy niin, että mä lähden tätä ajamaan. NetBeans ilmoittaa, että no can do. No can do. No sehän nyt johtuu siitä, että kun tämä on aikoinaan luotu tämä oliokurssiprojekti, niin tämähän oli perus Java-applikaatio eikä JavaFX-applikaatio, joten täällä ei ole oikeita kirjastoja mukana, eli mennään tänne katsoa tänne libraries-kohtaan ja lisätään tänne nyt sitten projekti tuo OlioFX, niin sitten tuo tänne oikeat kirjastot, jos en nyt ihan väärin muista tätä asiaa. Eli katsotaan, ajaantuuko se nyt sitten. No niin, eli nyt taas homma toimii. Jep. Mutta mehän haluttaisiin varmaan sitten vaikka koiruuksilla leikkiä, eli muutetaanpas tätä meidän käyttöliittymää. Tehdään sellainen operaatio, että tehdään tähän nyt vaikka kaksi erillistä. Tälle voidaan suoranaisesti tehdä melkein vaikka omankin, mutta minkä nyt näin. Kaksi erillistä palikkaa, eli lisätään tänne toiselle puolelle komboboksi. Tämmönen, johonka meillä on ajatus nyt sitten listata ne koirat, jotka meillä on. Ja sitten me tarvitaan joku inputti, että me voidaan uudelle koiralle antaa vaikka nimi. Mistäs mä nyt löydän tuota text field? Ja sitten sille koiralle pitäisi periaatteessa antaa myöskin ikä ja väri oli näitä tietoja, mitä kaivattiin koiralle. Ja sitten tarvitaan parit nappulat, jotta tuolta saadaan koira puhumaan ja täältä me pystytään koira lisäämään. Muokataan sitä. Saataisiko me kivasti nappailtua nämä kaikki kiinni ja muutettua kokoa? No ei saada. Sitten tähän tietysti pitäisi jonkunnäköiset labelit laittaa, että tästä kukaan saa mitään selvää. Koiralle nimi. Koiralle ikä. Ja koiralle väri. Näistä saataisiin yhtään fiksua osia, niin yritetään ne tässä laittaa kohdilleen.
olisi halunnut. Olkoon näin. Tuolla lisää. Ja tuolla on sitten, että puhu. Eli tämmöisillä komponenteillahan. Ja tästä siis annetaan tälle nappulalle idksi add button ja on action, niin add doge action. Ja tuolla on sitten speak button ja on action. Speak action. Semmoset. Päästäisköhän me tällä eteenpäin. Sitten taas generoidaan tosta kontrollerin koodia, eli nyt meillä on täällä jo aika paljon kaiken näköistä pientä. Eli lähdetään tästä tietysti tästä itse asiassa, nyt me unohdettiin kokonaan nämä input fieldit, niillekin pitäisi jotain kehittää, eli tuonne annetaan nimeksi name field. Sitten tohon, että age field ja tonne joku color. Näin. Niin saadaan ne tonne vielä kivasti kyytiin. Noin ikkästään. Ja tosiaan kun me luodaan uusi koira, niin meidän pitäisi nyt sitten uusi koira luoda, joten katsotaan minkä näköisiä rakentajia meillä tällä koiralla oli. Täällähän nyt ei koiralla ollut nimeä ollenkaan, koska kaikilla eläimillä voi olla nimi, niin lisätään se tänne. Ja sehän on tietysti string, eli nyt me pystytään sitten tännekin se sijoittamaan string n, ja täällä laitetaan, että niin on n. Eli nyt tää animal-luokka hoitaa tuon nimen alustuksen, ja nyt täältä täytyy eli jos me luodaan tyhjä koira, niin sillä default-arvo on nimeksi vaan doge. Mutta sitten meillä on tää rakentaja, joka ottaa sisäänsä tämän parametrin ja välittää sen tuonne kantaluokan rakentajalle, eli sinne animal-luokan puolelle. Eli koira pitäisi tehdä. Me saatiin ne kolme parametria, jotka me halutaan antaa tänne eteenpäin. Eli nyt luodaan uusi koira ja sinne pitää antaa ne parametrit. Ja ne oli nyt ikä, väri ja nimi, eli katsotaan niitä input-fieldtejä, joiden nimet oli nyt age field. Täältä löytyy jonkun näköinen metodi varmaankin. Milläs me nyt saatiin sieltä input field get text. Sitä minä nyt sieltä yritin kaivaa. Noin. Ja toinen oli se väri. Ja kolmas oli sitten se nimi. Näin ikkästään. Niin tästä me pystyttäisiin luomaan uusi koira. Nyt huomataan, että nettiin se herjaa jostakin, eli mistä. Ei löydy sellaista luokkaa kuin koira, ja nyt meidän täytyy importtaa se, koska me ollaan nyt kahdessa eri packageissa. Nämähän defaulttina näkyy vain packagein sisällä, eli nyt me importattiin toi doge mukaan, niin me voidaan tässä toisessakin packageissa käyttää sitä koiraa. Nythän meillä on täällä sitten ongelma, kun tää kissa
käytti sitä samaa rakentajaa, niin voitaisiin tännekin nyt tietysti kirjoitella nämä muokkaukset. Näin. Ja mitäpä sitten se valittaa edelleen. Katsotaanpa. No, siis tuoltahan puuttuu kokonaan sana doge. Noin, mutta ei se edelleenkään mene läpi. Eli nyt sanotaan, että string cannot be converted to int. Eli tämähän oli integer tämä meidän, ei kun se stringi, minkä tuo input vielä palauttaa. Eli löytyisikö meiltä täältä joku kiva metodi? Ei meiltä löydy. Joten mitähän me tehtäisiin? No tämähän nyt on sitten tällainen hieno Java-ratkaisu, eli meillä on sellainen kuin double-luokka, jolta löytyy parse double, ja sinne voidaan antaa tämä stringi parametriksi. Noin, no nyt sitten tietysti herjataan, että jos me double konvertoidaan intiksi, niin varmaan jotain hävitään. No me voidaan se tuosta suoraan konvertoida intiksi, näin. Eli kun meillä on tämä palauttaa stringin, se on ensin käytettävä tuon doublein, bars doublein läpi, ja sen jälkeen me voidaan se konvertoida intiksi. Tämä on vähän Java-tapa, mutta näin se menee. Eli nyt me saatiin luotua uusi koira. Tarkistetaan, että se toimii. Eli nyt väärä ohjelma lähti ajaantumaan. Tätä haluttiin ajaa. What? Minne mun UI on kadonnut? Nyt tulee kyllä vähän terveisiä Javaa. Nyt tää kyllä varmaan feilaa siihen, kun mä nyt siirsin ton. Tällä nyt ei pitäisi olla mitään väliä, me voidaan tää kommentoida täältä vaikka pois. No nythän se kääntyi kyllä, joo, no, ei maa minkään. Eli, mitäs me oltiin tekemässä, siis luodaan koira. Annetaan sille nyt joku nimeksi, vaikka Leevi. 13 vuotta vanha, ja sit se on väriltään vihreä. Hassu koira. Mitä tapahtuu? Eli animal has been constructed, niin kuin oli tarkoitus. Ja tarkoituskin, ja sitten tää dogekin on rakennettu ja sekin printtaili tänne konsoliin. Tällä nyt ei ole niin väliä, se printtailee tuonne konsoliin, niin
nähdään koko ajan, että se homma toimii. Tietysti nyt oikeastihan me halutaan tänne graafiselle puolelle jotain fiksua printtiä. No, jatketaan kehitystä. Eli koira saatiin luotua. Nyt me halutaan sitten se sinne meidän tonne komboboksiin. Katsotaan, mitäs meidän komboboksi täällä on. Ei missään, mitä se tarkoittaa, me ollaan unohdettu antaa sille ID. Eli tätä ei nyt näkynyt missään, koska sille ei ole annettu ID:tä. Ja sehän on nimeltään kombo. Noin, ja sitten taas generoidaan tosta tuo. Saatiin tää kombo tänne. Nyt Java heittää tuohon kysymysmerkin. Tai siis NetBeans heittää siihen kysymysmerkin. Ja se pointti on siinä, että se komboboksi sisältää jotakin. Ja me ei nyt sitten, tai siis NetBeans ei tietenkään tiedä, mitä se sisältää, joten meidän pitäisi nyt päättää, mitä se sisältää. Jos me otetaan nämä kokonaan pois, niin okei, no nyt se sisältää jotain. Me voidaan siihen myös kirjoittaa, että se sisältää koiria. Sehän meillä on tässä se ajatus. Ja jotta me saadaan sinne komboboksiin tuo nyt sitten lisättyä, niin ei tarvita kovin paljoa ihmeellisiä koodia. Eli meillä on kombobox, josta nyt tietysti sitten taas löytyy kaiken näköistä. Ja tää on siitä vähän jännä, että kun mä nyt kaivan tästä itselleni kivan speksin. Et meillä ei suoranaisesti ole tapaa tähän komboboksiin näin suoraan lisätä mitään, mutta kun me otetaan sieltä ensin get items, ja siihen me voidaan sitten lisätä doge, d, nythän se meni ihan suoraan sinne. Noin, eli nyt jos testataan taas tätä ohjelmaamme. Lisätään se leevi sinne. Noin, eli nyt koira on rakennettu. Ja nyt se myös tuli tänne. Niin kuin näkyy, siellä on nyt olio, joka oliollahan on toString-metodi suurin piirtein suoraan, eli se nyt tulostaa sinne ton olion. Olion osoitteen, kun se on tuo olio. Tai siis kun siellä on olio, niin siellä on olio, ei maahan minkään. Mietin tässä näin, että mitäs jos me... Mut siis niin, sinne nyt saatiin leevi aikaisessa, laitetaan sinne nyt myös sitten Lassi. Lassi on vähän nuorempi. No, nyt meillä on siellä kaksi koiraa. Mietin tässä nyt ihan vaan tuli äkäseltään mieleen, että jos me lisätään tonne animalille. To string. Tää on nyt taas sellaista koodia, että nyt en tiedä että mitä tapahtuu. Nyt se palauttaa tuonne name. Katsotaan nyt ihan en tiedä mitä tapahtuu. Nyt tuli vanha koira. Nyt en kuvittele, että tää sen paremmin. Katos, nyt me saatiin sinne nimi näkyviin. Eli nyt tää syöttää tähän sen string-metodin palauttaman arvon, ja defaulttina se palauttaa sen olion olion osoitteen, mikä nyt ei ollut tuo tavoite, mutta nyt kun me
käsin kirjoitettiin tämä string, mikä palauttaa sieltä nyt sitten ton meidän animal-luokan nimen, niin mehän saatiin tämä kivasti toimimaan. Eli nyt meillä se homma toimii, eli me saadaan tuonne lisättyä koira. Hienoa. Me voitaisiin tämä koko tämä tavara tunkea tietysti suoraan tuohon sisään, mutta käytetään tuosta tuollaista apumuuttujaa D, jolla me se aina lisätään sinne listaan, tai siis tuonne komboboksiin. No nyt sitten tavoite olisi myös saada se juttelemaan, eli sitten me mennään tänne Speak Actioniin, ja täällä me haluttaisiin nyt sitten tietää tietysti, tai siis kun ajatus on se, että me valitaan sieltä komboboksista joku, ja pistetään se puhumaan. Eli nythän meillä, minkälaiset, meillä oli Dogella joku tämä spiikki, joka puhuu ton vakiotermin, ja sitten meiltä taitaapi tuolta animal-luokan kautta tulee sitten tämä, mikä puhuu tuon annetun stringin. Kokeillaanpa ensin saada se tuo perus spiikki, mitään toveraidaan siis tuon animal-luokan tuo perus spiikki toimimaan. Eli mitäs meillä sieltä komboboksista nyt löytyisi? Me löytyisi sieltä sellainen metodi kuin value property, eli tämä palauttaa nyt jotakin. Katsotaan mitä se palauttaa. Itse asiassa tehdäänpä tällainen, että system out. Eli me voitaisiin ensin itse asiassa testata, mitä toi pelkkä kombo. Ei me sitä kyllä haluta testata. Me otetaan se nyt se value property, mitä se palauttaa sieltä. Eli annetaanpa ohjelma. Taas pitää lisätä leevi sinne. Ja nyt meillä on täällä siis leevi, ja sitten painetaan tätä puhunnappulaa. Nyt kun me otettiin sieltä ulos tuo combo value property, niin mitä se sanoo, bla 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 bla, value leevi, value name, value leevi. Tuota. No, katsotaan, jatketaan. Eli se nyt antoi sen stringin, mutta se nyt ilmeisesti tuli sen takia, koska me ollaan laitettu se toString sinne. Mutta me löydetään täältä nyt, eli value property, se antoi kaikenlaista erilaista tavaraa, se ei rajoittunut pelkästään siihen leeviin. Eli katsotaanpa, meiltä löytyy täältä sellainen kuin get value, ja tämähän ilmeisesti palautti dogen, niin kuin siinä äsken näkyy. Katsotaanpa, löytyisikö täältä suoraan speak, näköjään sieltä löytyy. Ja nyt sitten herjataan jostakin, eli mistä. Void type not allowed here, ja sehän johtuu siitä, että se speakki puhuu suoraan täällä. Täällä näin, se ei siis tää ei palauta mitään. Eli muokataan sitä nyt sen verran, että me otetaan toi pois. Ja toi pois, ja katsotaan mitä nyt tapahtuu. Saadaanko me se. Saadaanko se leevi puhelemaan? Leevi, ikää 13, väri on musta. Noin, siellä on leevi ja sitten puhutaan. Leevi sanomat speak, such happy. No sittenhän se toimi. Ja nyt me huomataan sitten tässä sellainen ongelma, että tosiaan kun se leevi puhuu täällä, niin me ei voida käyttää tätä missään muualla tätä tekstiä. Eli fiksumpaahan on palauttaa tämä teksti nyt sitten jonnekin muualle ja käyttää sitä siellä. Eli muokataanpa tätä nyt sitten sen verran, että tämä ohjelma palauttaa. Muokataan ensin itse asiassa tänne. Eli kaikki nämä speakit palauttaa stringin. Oliko meillä täällä mitään muita speakkejä? Tää nyt on vähän höhlä tämä
piikki, kun se saa parametriksi stringin ja sitten se palauttaa sen stringin, mutta ei mennä nyt siihen. Tämän täytyy palauttaa stringin ja sitten meillä on tuolla gatein puolella tietysti myös tämä ja palauttaneen nyt sitten tuon. Taaspä lähti tuo viimeinen uni mieleen hyvin nopeasti, mutta unohdin sen. Jäi vaivaamaan tuossa töissä, kun näin jotain jännää unta, mutta en enää muista mitään. Ei mennyt siihen mitään stringiä haluttu, vaan otti siihen retur. Noin, eli nyt nämä speakit puhuu tälleen samalla tavallahan. Tääkin on overraidattu, mutta täälläkin jossain wow. Ei. Ei ole. Mitä tää mukaan nyt overridea? Ai niin kuin se oli siellä interfaceissa, niin tosiaan, eli tota täällä maceissa. Ja tää palauttaa myöskin stringin. Totta, totta, sehän nyt oli sieltä puolelta, eli sit tuonne kans stringia. Tuo palauttaa tuon. Nää me voidaan nyt tänne jättää, koska nää on vähän niinku debug-printtejä, että me nähdään, että se oli jo todellakin luodon. Ja nyt tää spiikki palauttaa sen, eli tarkistetaan, että se toimii. Täälläkin meillä oli nyt joku. Vielä joku stringillä. Noin, eli nytkö se kääntyy. Tää menee vähän työstä tää Leevin kirjoittelu tänne koko ajan. Pitää laittaa vissiin tohon sellainen, että se lisää suoraan ton Leevin tuonne. Niin ei tarvi koko ajan kirjoitella käsin. Nyt meillä siis koira luotiin tuonne ja kun me laittaa se puhumaan, niin me saatiin nyt toi spiikki ulos ja nyt se tulee täällä kontrollerin puolella, se printti. Oikeastihan se ei ole kontrollerikaan, mikä sen puhuu, vaan se on sitten periaatteessa tuo graafinen käyttöliittymä. Siihen tullaan ihan kohta, kun muokataan sitä, mutta laitetaan tänne ensin nyt yksi koira valmiiksi. Se me voidaan tehdä täällä initialize-kohdassa, eli tänne voidaan sijoittaa kaikkea, mitä me halutaan, kun tämä kontrolleri initialisoidaan. Tää on vähän niinku tän kontrollerin rakentaja. Se on tässä nimellä nimellä initialize-metodi, eli tänne lisätään nyt uusi koira. Tää sille ikää se 13, väri oli musta ja nimi on Leevi. Näin, eli nyt kun me ajetaan tää ohjelma, niin meillä pitäisi olla siellä valmiina yksi koira, Leevi. Hienoa. Eli mitähän mä tulin tälle nyt sitten seuraavaksi tekemään. No niin, okei, eli nyt se puhuu tuo Leevi tuohon noin, mutta se tosiaan olisi kiva, kun me saatais tähän joku kenttä, missä se puhe näkyy. Eli muokataan tätä graafista käyttöliittymää nyt sitten edelleen pikkasen. Nyt lähdetään jo sellaiselle osuudelle, että tätä ei ole etikoteen mietitty, mutta tähän mennessähän tämä on mennyt ihan hyvin, eikä ole tullut mitään demoefektejä, ettei nyt päästä hätääntymään. Tehdään sitten tollanen ja siirretään tuo puhuminen tohon ja nyt lisätään tuonne tollanen teksti area, saataisikohan me sillä. Nyt tuli iso kokoinen sillä tämä pelittämään, eli vedetään se tuohon noin ja laitetaan sinne nimeksi text output area. Noin, eli me yritetään nyt sitten sinne lisätä tekstiä, kun me pistetään noin puhumiset käyntiin, eli me tarvitaan nyt se fieldi tänne, eli se nyt sinne, eli nyt meillä on text output area käytössä.
ja mitähän sinne saataisiin lisättyä. Jaa, nyt en kyllä yhtään tiedä. Lähdetään katsomaan. Kaikennäköisiä gettereitä löytyy. Löytyisikö meillä joku kiva setterikin sitten? Tuosta ainakin saadaan, miten teksti saadaan irti get-tekstillä, mutta se ei nyt meitä hyödytä, vaan me halutaan sinne siis saada lisää tekstiä. Tätä ei sitten vaan, no siinä on set text. Eli lisätään sinne tämän palauttama teksti. Jätetään se nyt menemään myös tonne, tonne konsoliin, se saa sen kirjoittaa myöskin. Miksi tuon oikein tollaselle värille mene nyt pois laatikko siitä. Katsotaan mitä tapahtuu. Valitaan Leevi, pistetään Leevi puhumaan. No Leevi puhuu, pistetään uudestaan puhumaan. No nyt se puhuu koko ajan, mutta tässä ei tapahdu mitään muutosta. Eli mehän haluttaisiin vaikka silleen, että siihen tulee aina uusi rivi. Ja nyt kun ei tätä yhtään etukäteen miettinyt, niin nythän me joudutaan tekemään tämä silleen, että me lisätään tänne koko ajan. Koko ajan tuohon entisen perään tätä tekstiä niin, että me laitetaan ensin se entinen teksti. Eli sillä get-tekstillä me sieltä saadaan kivasti teksti, ja me halutaan siihen lisätä tämä uusi teksti. Näyttäisi toimivan, ja pois on se kiva, jos siihen laitettaisiin vielä rivinvaihtokin tuohon väliin. Mistäs? Niin, tässä mun tanskalaisessa näppäimistössä tuo merkkihän näköjään tuli ihan oikeastaan amikasta, vaikka se nyt on piirretty jonne ihan väärällä. No kuitenkin, niin olin tässä siis laittamassa näin, ja se ehkä jopa toimii, katsotaan. Eli nyt meillä on täällä Leevi, ja me laitetaan Leevi puhumaan. Leevihän puhuu, no nyt sinne tuli yksi turha rivinvaihto, kun on väärässä järjestyksessä. Joo, eli muokataan sitten sen verran, näyttää vähän tyylikkäämmältä, kun siirretään tuo rivinvaihto loppuu, nyt sinne tulee turha rivi sitten. Loppuu, voisihan sitten katsotaan, että if jos se on tyhjä, niin sitten lisätään niin ja näin ja muuten toisinpäin. Mut ei se mitään, nyt se siinä höpisee. Sitten me voitaisiin tehdä tähän vielä yksi input-fieltti, että mitä se puhuu. Eli ensin valittaisi koira ja sitten valittaisi tuo puhelin, me saataisiin vähän siirrettyä tonne päin. Ja tehdään silleen, että heitetään vähän alaspäin ja tuohon ja palataan kuitenkin toi. Noin ja sitten lisätään tonne yksi input. Inputti, eli tuosta, ja tää on nyt se kenttä. Älä nyt juokse niin karkuun, on se nyt vaikea mennä oikeaan paikkaan. Tuohon nyt, ei, just, hyvä. Eli tää on nyt se teksti, minkä se puhuu, ja annetaan tälle nimeksi speak input text, tai ideksi annettiin se. Tallennetaan ja generoidaan se tuonne mukaan ja sitten
Tää on se, mitä se koira puhuu, eli se pitää syöttää tonne puheelle ja sinne get text. Nyt tästä tuli niin pitkä tästä rivistä, että pätkästään sitä vähän. Pätkästään sitä vähän, näin, kiitos. Ei pitäisi näinkään pitkiä riviä olla tuo NetBeans kertoo kyllä kivasti tuon punaisen viivan, mihin pitäisi tuo rivin pituus päättyä, mutta kun mulla tähän näytöllä nyt mahtuu vähän pitempi rivi, niin olkoot näin. Eli nyt me lisätään tähän meidän output-fieltiin, eli tähän lisätään se siis siihen loppuun, eli lisätään ensin se output-fielti ja sen jälkeen tuolta kompoboksista valitaan yksi koira, laitetaan se puhumaan ja annetaan sille puhumissyötteeksi sieltä toisesta input-fieltistä oleva teksti. Eli katsotaan toimiiko. Valitaan Leevi, sanotaan, että nyt on markkinat. Ja puhu. Se puhui, nyt on markkinat. Ja huomenna toripäivä. Ja huomenna toripäivä. Mitäs muuta se voisi sanoa? Se voisi kertoa vitsin. Miksi englantilaisilla poliiseilla on kypärä. Jes. Ja nythän täällä nyt ilmestyi tollaset scrollibaaritkin, kun tää teksti meni niin isoksi. Tähän vitsiinhan siis voi sitten vastauksen kysyä tuolla työaseman käytön perusteet kurssilla opettaja Timo Hynniseltä. Hän osaa tämän vitsin sitten kertoa loppuun. Lisätään tänne toinen koira, eli Matti. Mikä Martti? Matti. Eikö siis mä otan Lassi sinne. Mikä 13 ja väri on pinkki. Nyt me voidaan sitten täältä listasta valita, että Lassi puhuu tällä kertaa. Moi. Joo, nyt tässä olisi kiva, jos tähän alkuun vielä lisättäisiin sen koiran nimi, että kuka puhuu. Mutta se jääkö johonkin muuhun aktiivisuuteen asti. Eli tämä koodi taitaa olla nyt tällä kertaa tässä. Eli näin me päästään tätä graafista käyttöliittymää rakentaa eteenpäin. Tässä on vielä paljon opittavaa, mutta tässä on tällaiset peruskuviot. Näillä päästään nyt eteenpäin. Myös harjoitustyössä tällaista vastaavanlaista rakennetta. Itse asiassa ei tässä nyt harjoitustyössä oikeastaan monipuolisempaa tai monimutkaisempaa rakennetta tarvita. Lisätään vaan se kartta näkymään, ja sehän me saadaan ihan suoraan. Meillä on täällä tämä WebView, millä me saadaan se HTML-tiedosto näkyviin, ja sitten meidän pitää vaan sinne laittaa tavaraa. Mutta tästä demoon ensi viikolla vaikka jonkunnäköisen luennon. Se harjoitustyö nyt ei tosiaan ole ihan ylivoimainen, kun siihen vaan asennoitu oikein. Nyt koitetaan lätkästä nämä koodit linjoille, eli kommitetaan se first GUI ports. Saadaanko kuinka vahvasti tämä feilaamaan, kun nyt on tehty isoja muutoksia tähän näin. Remote ja sehän sitten taisi mennä. Joo, ei siinä. Tää oli tässä.